koko 3. päivä. Että mä suunnittelen koko 3. päivän aikataulu, että mitä me siellä tapahtuu. Se meidän majoitus tarjouskyselysysteemin tekeminen. Mikä sun vastuualue oli? Mun vastuualue oli tehdä suunnitelma siitä, että minkälainen, että tehdäänkö me videopäiväkirjaa siitä retkestä vai että haastatellaanko me sillä jotain vai? Vastuualueena on tehdä lennoista tarjouspyynnöt eri lentoyhtiöille. Minun vastuualue on mulla oli Riina siinä kanssa. Joo, eli Riinan kanssa etsitään Suomen näitä matkoja, vaikkapa lentokentälle ja sitten mennäänkö Helsinkiin. Ja, siis vähän niin kuin se suunnitelma, että lennetäänkö Kuopiosta Helsinkiin vai mennäänkö junalla Helsinkiin ja lennetään sitten. Eli näin. Vastuualueen päivä 2, eli kulttuuri. Mun pitää pitää huolta, että me saadaan se kulttuurin ohjelma. Mulla on tuo ja Riina apurina siinä, mutta se menee sitten päin persettelistä. Niin, mun vastuualue minulla on. Taas päivä oli jopa 4. päivä ja minä otan 4. päivä Espanjassa. Me ollaan täällä Klubeksissa, niin mitäs te olette tänään tehnyt? No, me ollaan mietitty juttuja. Vastuualueita, että kuka huolehtii mistäkin ja mitäs vielä. Kaikkea jännää. Miten se alkaa se ohjelma kehittyä? Tai No siis, mehän nyt ollaan jotenkin saatu pohjaa mietittyä, että mitä me tehdään minäkin päivänä. Joo, onko se vaikeaa päättää? No, ei silleen erityisemmin. Se on vaan, että pitäisi keksiä tarpeeksi asiaa. Joo, se on kyllä totta. No, minkälaisia kohteita siellä on tullut? No, museo ja kaikenlaista hienoa. Sitten Rantsulla käydään vapaa-aikayhtiöstä. On semmoisia pajoja, missä niiden nuorten kanssa touhutaan sen. Meinaatteko te itse suunnitella ne pojat? No, kai se pitää. Hienoa, hyvä. Sehän on oma aloitteesta. No, mitä sä luulet, että sä voisit oppia tästä kokonaisuudesta? En tiedä, on se hienoa uuteen kulttuuriin tutustua ja näin. Niin. Tässä oppii itse asiassa paljon asioita myös tässä suunnitteluvaiheessa. Mm-hmm. Erilaisia työntekemistä kavereiden kanssa ja suunnittelua ja semmoista. No mitä sä tykkäät tästä videointiajatuksesta? No tämä on aika tylsä homma. Tylsä homma? Miten niin? Minä en tykkää kameran edessä olla. No haluaisitko olla sitten kameran takana semmosena? No ehkä mieluummin. Okei, seuraavassa me varmaan pistetään sut tähän leikkaushaastatteluhommaan. Se on nimittäin paljon rennompaa täältä käsin. Mitenkäs sulla on kotiporukat suhtautunut siihen, että sä olet mukana tämmöisessä? Ei kai siinä mitään, että mielellään melkein ilmaiseksi päästään eteen menemään. Niin, no eihän se ilmasta ole. No ei, mutta sitten ei niin hirveästi tarvitse maksaa. Kyllä. No miten sä kerrot sun kavereille, että sä oot tämmöisessä mukana? Miten ne on suhtautunut siihen? No minä suuri osa kaverista on tänne lähössä, että... Niin, aivan. Niin, että tosi mukava juttu, että tämmöiselle on päässyt mukaan. Niin. Kyllä. Sä tykkäät matkailusta? Joo, kun mä en ole käynyt missään lämpimässä, niin se olisi varmaan ekaa kerta. Onko se, kiinnostaako se sitten itse se maa muutenkin? Vai onko se vaan se, että siellä on lämmintä? Vähän sekä, että... Okay. Mä en tiedä oikein mitä odottaa, kun ei ole ikinä käynyt. No se, joo. Sehän siinä just on, että kun... Jos on joskus käynyt, niin silloin voi olla enemmän odotuksia, mutta tuokin on itse asiassa ihan hyvä lähtökohta, että ei niinku tiedä mistään. Niin että sitten... Kuinka iso se on. Niin. Mitäs sä luulet, että sieltä voisi tulla tänne sitten tullessaan jotakin kokemuksia tai jotakin ideoita? Mä en edes sano, että hiekkaa voi tulla. Siellä on niin paljon, mutta... No sitä ei oikein miten se saattaa suhtautua tulli siihen, mutta kiviä ja kaikkea muuta voi. Mutta mitä sä luulet, olisiko sieltä niinku tuoda jotakin oppia siitä esimerkiksi vaikka, että miten siellä vaikutetaan, miten nuorisovaikuttaminen siellä näkyy? Riippuu, haluaako ne puhua englantia. Jos ne on pelkästään siellä Espanjaa, eikä hirveästi niinku kommunikoi meidän kanssa, niin sit se on hankalaa. Aivan. Yes! Oh my god! Timo! Minä en pidä! Mä vakaan nenää. Älä kaiva, kun nyt juttele. Miksi? Mitä mun pitää niinku oikeesti sanoa? Siis se justiinsa, että niitä fiiliksiä tästä.
Siis, Vihreä Laura saa nyt kaksin kesken tämä hitti. Kato ne häviää, kato tuolta, niin ne ei häiriä sinua ihan oikeesti. Jotakin semmoista, että miksi Espanja? Älä mieti tuota, kun juttelet mulle. Ei vaan mä katsoin sun naamaa, anteeksi. Mitäs siinä on niin erikoista? Sitä tuntuu. On tää ihan idiootti. Ei oo, kerro vaan. Niin mitä, miksi Espanja? No kun ei Englantiin päästä. Kattominen on helppoa. No, sykeedellistä katsoa tuon keskellä. Kato vaikka minuakin välillä. Siis jos lava olisi vaikka tämä punainen ruutu. Tää on varmaan taas sit se meidän kevennys. On tuossa noin. Ei me heiluta taas, mutta ei me kaduta. Ehkä väsyttää vähän, mutta nyt ei nukuta. Mutta tulee kyllä... Minä mietin sitä. Jumalauta tää tulee! Mutta se on pakko. Siirryttiin tälleen sulavasti nuolakokoukseen. Niin, siis sehän on Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. When you're ready, bass. When you're ready. You ready? You ready?